Jahas joo, kokeillahan lähteekö jontikka käyntiin. Onkin pari tuntia ollut nyt lämmityksessä. No terve. Joo, tosiaan nyt startataanhan, katsotaan onko meidän kaapelinvaihosta yhtään mitään apuja ollut meille. Itse asiassa katsotaanhan paljon nyt akussa jännitettä. Otan tuon mittarin tuosta. Niin. Oikeastaan semmonen juttu, että eilenhän me käynnistin tämän jo jontikan, että on tää sen verran ollut käynnissä. Melkein 30 pakkasta on edellisenä ja sitä edellisenä yönä. Eli semmosen 4, nyt se on puhelin. Ja muutaman 4 päivää, kun se nyt oli traktori siinä seissy, niin kyllä se käyntiin lähti. Pari tuntia minulla oli lämmityksessä se ollut. Mutta ei se nyt räyhäkkäästi se startti pyörinyt, mutta silleen, että nyt käyntiin sai. Sen voin sanoa, että ei olisi kyllä niin kuin edellisillä kaapeleilla, niin ei olisi tarvinnut yrittääkään. Että kyllä niistä nyt varmasti se hyöty on, että saadaan ehkä vähän paremmin konetta käyntiin. Eli se, että kun se startti nyt on siis, se on laiska, se ei ole rikki, vaan se on ominaisuuksiltaan, se on heikkotehoinen uudesta asti. Ja muissakin vastaavan mallin koneissa. Nyt meillä on tosiaan päävirtakytkin tuossa välissä, niin sehän on siinä mielessä hyvä homma, että täällä ei kulutusta ainakaan. 13.0. 12.9. Ei tarvii ainakaan epäillä, että olisi niinku akussa jotain vikkaa. Eli akku on kunnossa kyllä. Akku on hyvässä kondiksessa. Noin. Ja virta päälle. Tää se pitää nyt aina muistaa. Sekin sitten, että nyt on niinku jymäkemmät hyvät kaapelit myöskin lattaukseen. Elikkä akulle tullaan virta paremmin laturilta. On siinä sekin hyöty. Tässä on tosiaan, tässä on tää imusarjassa on niinku grilli, eli sitä pitää pohjassa tuota avainta, niin se lämmittää sitä grilliä siinä. Tässä ei ole siis hehkuja tässä mallissa. Ja sitten testataan. Mitä ihmettä? Mitä varten ei No startti pyörii. Nyt voidaan todeta, että startti ainakin pyörii. Ei oo ennen ihan noin hyvin lähtenyt startti pyörimään. Mutta miksei starttaa? Tai siis käynnisty. No mikähän nyt tuli? Terve! Tämmöstä ei ole minulla tapahtunutkaan jontikan kanssa. Ei lähde käyntiin. Voi vitsi, startti pyörii kyllä, mutta nyt se tietysti tuo meidän päävirta kytkii jotain tuonne ekulta jotain särki, jotta se nyt ei sitten tuo pumppu anna sinne. Polttoainepumppu pyörii kyllä. Ei. Nyt ei oo kaikki. Kaikki ei oo kondiksessa. Eilen toimi ihan siis. Eilen oli kova pakkanen. Me sen käynnistin. Ja siis ajelin. Tekee vähän lumitöissä ja toimi ihan ok, ei mitään. Tähän me se ajoin normaalisti. Mitä ihmettä? Ihmeiden aika. Voisiko siinä olla joku sähkö, jos katkaistaan tuo nyt vähäksi aikaa, vähän niinku buutataan se. Tämä on semmonen resetointi. Virrat tulee nyt muuten. Tuonne tulloo kaikki virrat tulloo ja sitten jonkun sulahkeissa poltti joltain. Virta on taas päällä, nyt kokeillaan. Tämähän nyt muuttuikin jännittäväksi tää homma. Tästähän tulikin jännä homma. Voi hitsi.
Ei mulla nyt mitään oo, kun tiellähän on jotain sulakkeita tiellä. Eli... Onhan nyt siinä Ollaan rauhassa nyt siinä. Näitä ei varmaan tehty pakkasella auttavaksi. Ei ilmeisesti oo. Voi vitsi. Oi vitsiläinen. Täällä on kuule pientä sulaketta. Täällä on hirviisti. Näyttää tuolla olisi tuo F35, että fuel shoot off. Fuel shoot off. Shoot off. Kautta mitä se sanoo. Se on muuten... Se on tämä. Sehän on palaanut. No niin onkin. Mä yritin kahtua äsken. On se palaanut. No löytyi sieltä vikaa. Mikä se tuo on poltti? No, vaihtaa uusi. Eipä tarvinnut jontikkaan vielä kertaakaan sulaketta vaihtaa yhtään, niin kertahan se on ensimmäinenkin. 9 vuotta ollut kohta. Se on 10 amperiusta tuossa. 10 amperiusta. Siitä. Mutta onko muuten kertaakaan, ootteko kuullut, että olisi jontikka noin ärmäkkäästi startannut? Sopii muuten epäillä, että jos joku vielä epäilee, että ei kannattanut kaapelia vaihtaa. Muuttuu aika paljon vekotin. Se oli tuosta. Mutta nyt, katsotaan miten käypi. Ei, tuos poltti se. Mistä johtuu nyt, että pallaa? No vaan nyt sitten kun tänne tulloo kyllä tätä piuhoa. Onks vielä päässyt joku hankautumaan johonkin. Mie nyt teen vielä semmosen tempun, jotta mie katkaistaan tuo virta. Vielä kerran noin. Me vielä yhden kerran vaihan tuonne tuo sulakkeen, mutta aika outo juttu. Mikä sen polttaa sitten? Se tuloo tähän. Palooko se nyt jo sama? No eihän se nyt voi palloa kun on virtu. Kuuluu vaan risaus, niin säikä. Kynsirisaati. Se on nyt siinä. Nyt sit virta pian. Sitä melat. No. Pitäisikö se nyt... Polttiko se nyt sen, kun me pistän virrat pialle? Niin jäänkö me sen tuosta? Ei polta vielä, ei ainakaan tuossa vaiheessa kun kytkö piävirra. Polttaako se nyt sitten nyt kun startista? Joo. Virrat päälle räpsähtää saman tien sulla. Miksi? No voihan pojat. Mikä tuon teki sitten, kun me eilen ajoin, ja siis ihan normaalisti toimi. Ajoin normaalisti tähän halliin ja jätin tähän, ja se on niinku nyt tässä. Nyt ihan piettänyt, jotta nyt sitten niinku, nyt on ongelmia. Tuommoisiin pienempiin johtoloihin en kuitenkaan mihinkään koskenut, nuo isot vaan startille vejettiin. Näissä ei ole niinku, näitä ei ole napeloitu. No, emme sitä nyt ruppi tässä tutkimaan sen. Ei tässä nyt joo. Ei ollut onneksi mikään hyvin riittinen homma menossa. Joo, eihän me nyt niin helpolla luovuteta pikkusen muita hommia välissä. Ja kaffe- ja tuumaustauko. Tein vähän diagnoosia, mikä voisi olla vikana. Niin aika suurella todennäköisyydellähän se voisi olla
tuo sammutussolenoidi. Eli jos nyt ei mikään johto ole oikoisessa tuolla, niin se on se solenoidi sitten. Niin nyt tehdään semmonen testi. Mulla on täällä johto irti jo sitä solenoidilta. Ja nyt jos tosiaan niin laitetaan uusi sulake paikalleen. Ja jos se ei kärähä, niin sit se on aika varmasti siellä. Vanha pois. On ehjä uusi ehjä paikalleen. Noin. Nyt minä sammutan tuota valoa ja käytän virrat vielä vallaa. Oi vitsi. Ei mitään vielä. Netti auki tutkimaan. Sitten tuli semmonen asia, mitä nyt meiltä ajattelin, no tuskin nyt on. Mutta täältä löytyy termostaattikotelon kyljestä tämmöinen, oliko tää nyt joku kylmäkäynnistysanturi, joku cold sensor, mikähän se oli, englanniksi kuitenkin. Tuosta. Arvatke, palaako sulake? No ei palaa sulake. Nyt nimittäin kokeillaan, lähteekö jontikka käyntiin. Sen verran minä tutkin, että pitäisi olla ihan turvallista käynnistää. Pistetään tuo puomu alas. Pitäisi olla ihan turvallista käynnistää. Voi vähän savutella enemmän ja alkuun, koska tuo vaikuttaa vähän siihen kylmänä just siihen, miten se säätää noita. Mutta nyt ainakin testataan, että saadaanko traktori käyntiin. Mikä räpsäys sieltä kuuluu? Paloiko sieltä sulake? En kerrokaan. Oho, nyt jo lupas. Vai ei lähde jontikka käyntiin. Voi vitsiläinen. On se vaan jännä juttu. Se varmaan tuo sitten, olisiko se tuo eilinen, kun oli niin kylmä ja me sen käynnistin, niin teki sit semmoset teemme. Mutta näettekö nyt, vaikka me jo tuossa vähän sahailin silloin aikaisemmin tätä ja juijasin käyntiin, niin kyllä se vaan vieläkin aika terhakkaasti jakso pyörittää. Ja tää on nyt sitten jo lämmityksen jälkeenkin niin täällä aika monta tuntia ollut kylmässä, jotta kyllä johtojen vaihto oli ihan hyvä juttu. Kyllä pyörii startti terhakkaammin, ei tarvi startin vaihtoa vielä suunnitella. Hyvä meininki. No nyt minun pitäisi tutkia, että mistä minä löydän tuon, tilata tuohon vaan tuo uusi anturi ja näillä mennään. Kiva juttu. Kiva juttu, mutta välillä on tämmöstä. Eipä siinä. Saatiin vähän jännitystä elämään. Ois nimittäin ensi yö unet ollut vähän koetuksella, kun sitä olisi miettinyt, että mikä siihen nyt tuli. No mutta tärkein, että vika on paikannettu ja nyt se on ihan kohtalaisen helpolla paikalla tuo anturi tuohon vaihtaakin. Niin tämmöstä. Ei tähän ole hirveästi tarvinnut, onneksi 9 vuotta ollut, niin ei tarvinnut paljon tommosia anturia eikä tämmösiä vikoja ollut, että aina se on käyntiin lähtenyt, kun vaan akussa on ollut virta. Jees, mutta palataan seuraavilla videoilla. Kiitoksia tämän videon katselusta. Pistäkää peukkua, jos tykkäsitte, ja kysymyksiä, ajatuksia kommenttikenttään. Ei kun morjes.